No niin, moro vaan kaikille, se on Savastella ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan... Ja tänään meillä on vuorossa Tubun eeppistä auttamista, nimittäin Tubulla on jonkinnäköinen mysteerillinen ongelma portaalinsa kanssa. Mitä se mahtaa olla, se selviää tässä jaksossa. Sä et sitten liivannutkaan puhelusta. En. Tiedättekö, että Savas äänittää nää sen intronsa outron jälkeen? Eli se aloittaa video sen jälkeen, kun se on lopettanut video. Okei, hei. Elikkä tosiaan tää video on otettu suoraan mun striimistä. Tosiaan mä olin pelaamassa ihan vaan dörppiä, sit Tubu liittyi dörppiin, me alettiin pelaa Tubun kanssa, mä striimasin sitä. Sit mä päätin laittaa kuvauksen myöhemmin päälle, koska Tubulla oli tämmönen joku ihme paikka, missä oli niinku satoja pillakereita niitten varsijousien kanssa. Ja siis tosiaan jos ette oo striimikanavaa ottanut vielä haltuun, niin nyt se on tossa ruudulla, nyt se kannattaa ottaa. Viime striimissä me laulettiin Zavastzorsaa. Sitten tehtiin pränkkejä derpis ja lisäksi me jouduin syömään sukan. Et joo, ne jotka oli siinä striimissä aiheuttaa sinne, että me jouduin syömään sen sukan, niin kiitos vaan erittäin paljon kaikille. Mut joo, hei, ei mulla muuta, mennään videon pariin. Laita tallennus tohon päälle. Ja noin, ja näin. Joo, no sinun kone kestää sentään tehdä tuon. En mä siitä tiedä, en mä ikinä kokeillu. Okei, no hei, minä nyt vetään nyt. Minä on vähän täynnä nuolia, mut minä sai sen huono... Onni VI:n. Eli missä se portaali nyt sit saattoi ollakaan? Se on siinä jollakin... Menikö sä portaalista jo? Menin. Osa näistä kavereista on tullut tällekin puolelle. Oo, mä pääsin. Siinä on vielä yksi. No niin, sitten. Jee. VI. Ja nyt pitäisi tulla joku ihan mega raidi vai? No siis mitä mie kokeilin, niin joo, mutta ei se ollut mikään mega. Mut se antoi mulle tosi hyviä alennuksia. Niin vedikö se ihan VI-tasolle se? Joo. Kiva näköisiä me ollaan kyllä näitten nuolien kanssa. Joo, tykkäätkö me uudesta puvusta? Hetkonen. Eihän se tästä ollut. Ei se ollut vielä siitä. Hei. Höh. Ei onnistu. Mun täytyy hankkia minun arkusta, joka on... No nyt tulee raidi. Lyökää sitä kelloa, raidi tulee! Mie käyn minun armori ja sit mennään maan pinnalle, okei? Hyökkäykseen! Noni, miekin tuun. Oota hetki. Okei, no on vissiin taas sitten jossain ihan missä sattuu. Vai? Varmaan joo. Joten nyt metitään raidia. Mä käyn katsomaan. Oh, täällä on. Tahdon saada. No siinä toisella puolella. Okei, hyvä. No siinä varmaan saat tämän ekan osuuden tästä alas. Aika helposti. Noin. Ja nyt otetaan vaan lisää hyökkäyksiä. No ei ollut hirveän vaikea kyllä. Ei ekat oo. Onko tässä niinku montakin aaltoa? Tuolla. Sotatorvit soi. En suoraan osaa sanoa, että monta. Sori, minä löysin nuun. Se tipputti emeraldeja. Voiks noin käydä? Joo, voi. Alright. No se meni ihan mukavasti. Mut joo, tiedät se, tästä tulee sen verran expaa, että me voi vaan yhdistellä näitä mun armoreita tulevaisuudessa. Jep. Minä on varma, että mistä nää nyt tulee. Täältä. Niillä on biisti mukana. Onks tää se viimeinen? Tää ei oo välttämättä viimeinen. Biisti voi tulla parikin kertaa, mut siis tää biisti lähtee suhteellisen helposti alas. Sulla on pikku knockbacki tossa bovissa. Joo, sori. Mulla on voima V tässä. Ja tää tiputti taas sen verran. Oot sen huomannut? Kaksi puuttuu. Mä tapoin nää. No siinä. Noin. Ja... Satulakin tuli. Haluatko sä tuon? Sä voit ottaa tuon. Mulla on niitä jo. Emme tarvii. Emmekö siihenkään kyllä jätetä. Okei, onks... Kuinka monta näitä taatoja tulee? En osaa sanoa. Creeperi!
Nyt kuuluu tuolla. Seuraava biisti. Tekeekö tää biisti mitään lämää? Tekee, ja aika pahasti, jos se ei jätse alle. No mä haluun nähdä paljon tää tekee. Miten tää voi... Biisti, hei. Tässä olen. Tee jotain. Eihän tää nyt tee yhtään mitään, Tubu. Se tarkoittaa minun, anteeksi, me vähän kauemmin. Sano, kun se huuda sitten, kun se lyö sinuun. Joo, se on minun perässä tällä hetkellä. Se... Nyt! Mä yritän nyt... Tekeekö kolme... Se seuraa sua. Joo, mä yritän päästä mahdollisimman kauas, että se seuraisi minuun. Nyt se tulee! Puoli sydäntä. No, sinulla on varmaan aika OP-armori. No on, joo. Meidän pitäisi vetää tämmönen niinku megaraidi silleen, että ilman armoreita. Älä, please. Miksei? Tämä oli vaikein raidi, mitä tässä pelissä on. Mut tiedätkö, miksi ne on helppoja? No, meidän kamat on aika pirun opet. Derpcraft on helpolla. Aha. Niin, nämä raidit ei ole kovin vaikeita, mutta tuppasit sä vasta katsoa näitä diilejä. Alright. Ota ihan mikä tahansa villageri ja kato mihin hintaan ne myy. No, siellä ei varmaan ole kovin hyviä diilejä. Ota mikä tahansa, no älä nyt sitä. Mut kato sitä. Otetaan tosta muutamat emeraldit, noin. Tiedätkö mikä hauska juttu tässä minulla on? Mie tuun tulevaisuudessa palauttaa sulle aika paljon noita emeraldeja, koska siis juttuhan on siis se, että minulla on täällä jossain 2 stackia hiilikuutioita. No tiedätkö paljon se linkko on nyt se mun prankin jälkeen? Joo, se voi olla, mutta aika paljon. Okei, seuraavaksi pikakelataan vähän eteenpäin. Saatte nauttia kauniista orava-äänistä, jonka jälkeen lauletaan jälleen Savastsorsa. 1 äkeistö lisää, niin kuin sovittiin siinä viime episodissa. Nauttikaa sitten siitä. Toivottavasti ette menetä aivosolujanne. Joo, joku vetää pulla. Meri, mitä sulla on emeraldi kädessä? Heittääkö sä muuten niitä tavaroita? Jos sulla on emeraldi kädessä, se tarkoittaa sitä, että se on niin valmis maksaa sitä tavarasta emeraldeja. Mistä tavarasta? Siis esimerkiksi pidät sun kädessä tavaraa, niin jos se näyttää sille, että emeraldi, niin se tarkoittaa, että se on kakos vaan. No nyt tuli akse, jos toinen pika-akse. Eikö sä nyt pitänyt tulla tää OP-tavaraa? No ei näytä nyt kovin OP-tavaraa, tuuttaa on kuitenkin easillä koko palvelin. Pitäisikö me pyytää, että ne vaihtaisi sitä? Se on ihan sinusta kiinni. No, jos me laitetaan molemmat, niin voisi se ehkä onnistuukin. Vaikka niinku mediumiksi mä niinku vähintään, tai jotain sinne päin. Koska siis, mitä siitä on haittaa? Ei mitään. Mitä tiedä, että jos pelaa, niin niille tulee stankalempi olla samassa. Okei, mä oon ainakin valmis. Sitten kun oot valmis, niin antaa mennä. Okei. Hei, Savast Sorsa, olit kadonnut keskellä yötä. Miekkasi suhina katosi lähtösi myötä. Hei, Savast Sorsa, jätit povisi työpöydän alle. Pelkään sinun kadottavan timanttisi maailmalle. Kierränkö kanssa kulmallisen sulkerboksin läpi Derpcraftin, Flexplexin, Hypixelin, Mineplexin ja jonkun Suomi-palvelimen. Tiedätkö, että kohta on syksy ja halla? Palvelimet ovat liian täynnä kaikkialla. Hei Derpcraftin pöllöt! Oletteko kuulleet Tubusta? On kadonnut tubu dirtti kolosta. Hei zombit ja töllöt, etsintäkuulutus Netheriin. Saa muuten tupu arrovista panssariin. Uploadin chattiin, hei. Nyt oli aika hyvin. Ei ole ihan helppo improta. Kiitän Savasta, kiitän. No nyt on ainakin clickbait. Oh no. Next meme. Mikä on likekuoli tällä kertaa? Mie en halua tehdä tätä samasta. Joo. 500. Joo, 500 ei riittänyt, joten tällä kertaa me otetaan homman nimeksi niin. Laitetaan 800 tykkäystä.
No okei, okay, no enkä tykkää savasti videosta, jos tuo haluatte, että me karsitaan. Mie en ota itselleni tuota liikennettua tällä kertaa. Tubu ei oo enää sell out, Tubu on real tyyppi. Okei, okay, tuu käymään täällä. Joo. Tää on hyvin hämärää savasti. Mitä täällä tapahtuu? Ja siis... Okei, okay. Ja arvaa mitä Kimmoksi antoi myös. Mhm. Heitä sitten takas, mutta voit kurkata. Joo. Savast. Tubu! Tubu! Hei! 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 Varas kiinni! Ottakaa varas kiinni! Halusin kuulla vaan sinun reaktion. Ole hyvä. Nyt pitää kuitenkin se Mendin kirja. Ei sentään. En olisi kyllä yllättynyt. Mä halusin vaan kuulla sinun reaktion. Oh. Mutta jos sulla on tarvetta... Niin jollekin ensantille, niin... Mun pitää jossakin vaiheessa katsoa, mun pitää hankkia varmaan paremmat ensantit mun armoreihin tai jotain muuta, mut hei! Ootas, olikohan vielä jotain? Oota, mä en mieti. Niin joo! Siis... Okei. Okay. Niin. Me siis tapettiin Slinkkurin kanssa Switcheri sen videolle. Mm-hmm. Sitten mulla on tuolla piikkoni, plus mulla on tämä, niinku extra staari. Mhm. Ja sit mulla on näitä. Mhm, okei. Okay. Ja sit mulla on päässä vielä yksi. Okei. Okay. Yes. Elikkä kysymys kuuluu. Minne tänään Twitter laitettaisiin? En mä tiedä, sun takapihalle. Mut hei, minun pitää lopettaa se vasta tällä kertaa. Oli kiva pelata. Haluuks vetää äkki intro ja outro mun videolle? Tää on nyt vähän kringi, kun se striimi taustalla, mut ne mä tarvisin nopeasti, niin... Et se tarvii mitään. Tarvii. Äkki outro. Okei. Kiitti vaan kaikille katsomista. Ei mulla muuta. Käykää ihmeessä tilaamassa Tubua ja katsomassa Tubun kanavaa, jos ette ole Tubun kanavaa käynyt tsekkaamassa vielä. Ja joo, jos teillä on ehdotuksia, minne laitetaan Witherin pääkalloja, niin me otetaan ehdotuksia vastaan. Tubu! Ampukas! Ei mulla ole harvita. Tubu kiinni! Jee! Ei, se osuu! Ota se! Älä lyö! Mut joo. Amme. Se on nyt amme. Mut hei, kiitos munkin katsojille tosi kovasti. Nähdään ensi videon parissa. Moikka! Ja mun katsojille se olisi sitten adios amigos.